No niin, eli ensimmäisenä mä katson sun jalkojen holvikaaret. Eli sulla on tosi korkeat molemmissa jaloissa ja paino jakautuu kuitenkin samalla tavalla molemmille jaloille. Et sitten taas tuo korkea holvikaari niin tekee painetta enemmän sinne päkiöille ja kantapäille, että toi oma pohjallinen sitten helpottaa sitä paineen tuntua siellä jaloissa. Käänny sitten selkä tuohon laitteeseen päin. Hyvä. Ja vähän eteenpäin voit tulla alustalla. Sitten älä liikuta jalkoja enää eri kohtaan. Koukista polvia. Hyvä, pysy siinä. Takas ylös. Ja varpaita taivuta taivasta kohti. Hyvä, laske vaan varpaat ja voit kääntyä taas toisinpäin. Elikkä otin suorin jaloin kuvan. Sitten se kyykkykuva kuvastaa tukivaihetta, kun jalka tulee maahan. Ja niitä kun vertaillaan, niin nähdään, että pysyykö askelus neutraalina vai onko askel virhettä. Eli sulla pysyy kyllä aika hyvin linjassaan niin kuin neutraali toi askellus. Ihan lievää ylipronaatiota on oikeassa jalassa, mutta se saadaan noilla pohjallisilla nyt sit ohjattua siihen oikeaan luonnolliseen suuntaan. Hyvä, tuu vaan hetkeksi pois siitä, laitetaan tuo muotoilu. Minä laitan nämä pohjalliset ensiksi oikealle kohdalle. Hyvä, nosta oikea jalka ilmaan, minä asettelen sen oikealle kohdalle tässä. Ja sitten vasen jalka. Hyvä, ja laske paino myös vasemmalle jalalle. Ja tässä asennossa nyt oot ja koko ajan varpaita vähän ylöspäin. Nytpä ne on valmiit, niin ei muuta kuin sukat jalkaan ja sovitetaan heti noihin juoksujalkineisiin ja pääset testaamaan heti niitä. Hyvä, millä ne pohjalliset tuntuu? Niin onko se holvikaari nyt semmoinen tukevan tuntunen? On. Joo. Siellä tuntuu tuki. Joo. Hyvä. No niin, nyt vaan sitten testikäyttöön. 30 päivää tyytyväisyystakuuta, eli saa sitten huoletta testailla. Ja tule sinäkin ilmaiseen jalka-analyysiin. Saat parempaa mukavuutta, suorituskykyä ja terveyttä. Tervetuloa!